Okei. Mikäs siinä? No, ihan sama. Mä en jaksa enää edes. Oikeesti. Masentuu vaan tähän peliin tälleen. Sinne meni. Mä en edes tiedä kuinka lähen loppuun me ollaan. Ollaanko me jo tähän loppuun? Jos joku tietää, niin vois valasta meikäläistä. Eikohan? Aha, no. No. Jaa? Tota. Pitäisikö mä jotakin niinku... Ei. Paikalta. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Siinä se menee Apollo 13. Ei mikä tänne, joku. Mä en tiedä. Apollo 13 mun mukaista. Siinä se menee kohtaivaisiin heti. Okei, ovi avautu. Mä en vaan haluaisi mennä sinne, mutta... You gotta do what you gotta do. Ja oikein hyvä. Pääsin tänne ulos sitten. Mitäs nyt? Ah, tuolla on... Joo, toi avautu. Seivataan tohon, niin mä tiedän mikä oikea suunta, että jos... Vaikka kuolee tai jotain vastaavaa, niin... Samalla voisi samalla tehdä tämmösi jutun. Noin, elikkä mä resittaa ton kuvaussessi. Fuck, no, siinä on menty. No, kaltais tota noin. Tossa on vähän vettä. Thank you. Tällä pitäis mennä, tässä on, joo. Siinä on toi vielä ja ok. Tuo voisi kyllä käydä hakemaan tuot ihan. Miksi? Thank you. Ja vähän vielä panoksia. Remote controlleri. Tämä saa käyttää kunnolla, niin... 20 kiloa saa tuommoinen. Okei. Okay. Ja loading. Joten joo, tässä nyt tuli vähän semmonen, että noista kuolemiskoista vähän tuli vähän turhin pitkiä, että se on niinku ainoa huono haittapuoli tällä hetkellä tässä pelikävelyssä. Kävelypelissä. Mikäli enää läpikävelyssä. Pelaulussa, niin. No, semmoista se nyt on. Varmaan mä jätän kuitenkin ne siihen, koska... No, en tiedä, aina kekana siinä kuultiin vähän radiokeskustelua niitä kahdella äijältä ja sitten loppujen lopuksi mä keksin, miten se päästään läpi.
apprehension. Wait. What? Aha, kiva tota niin. Vähän villiinty toi. Villiinty toi. Aha, siinä vähän lattia glitsaa. Tuolta mä tulin, sinne mä en pääse. Tottahan noin. Shit! Mistä vitsistä? Perra. Osuin ainakin tällä kertaa. Nope, ei riittänyt. Jaa. Jotakin platformiin tässä pitää nyt harrastaa. Oho. Tai sitten pitää mennä vaikka tänne. Tai sitten ei. Aa, täältä löytyy tie. Ehkä. Ainakin toista pitäis löytyä. Tai sit näköjään ei. Tuolla mäkin, ei kun niin toi tuolla tonne ylös. Onks tuolla jotain? Ei. Haa. Interboosting. Mutta mä tarvitsen jättää tän seuraavaan kertaan, joten näkyy taas seuraavaan kerralla. Morjens!